Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Korpisoturi tuli tänne vähän kaupunkimaisempaan ympäristöön katsomaan, mitä täällä oikein tapahtuu. Ja Korpisoturi on vähän huolissaan, että näyttää siltä, että täällä kaupungeissa ei ymmärretä näitä korven ongelmia, eikä oikein noita itärajankaan haasteita. On ihan ymmärrettävää ja hienoa, jos on ilmapiiri, että ollaan niin kuin positiivisella mielellä ja uskotaan omaan pärjäämiseen. Mutta siinä pitää olla myöskin kuitenkin realisti. On sitten kysymys Venäjästä, USAsta, Ukrainasta, Suomesta, Kiinasta, mistä tahansa. Niin täytyy olla semmoinen tuntuma, mikä on mahdollista, mikä ei. Nyt näyttää siltä, että meillä Suomessa ollaan vähän tuudittautu jonkunlaiseen ihmeelliseen ajatusmalliin sen takia, että me tultiin hyväksi kakkoseksi toisessa maailmansodassa. Meidän johtajat silloin olivat viisaita. Suomihan hetkeksi, kun pysäytti sen Venäjän etenemisen siellä rintamalla, ja se perustui siihen, että meidän tykistö oli varattu. Ja vielä pitkään pystyttiin ampumaankin niitä tykistön ammuksia. Silloinkin kun minä olin, niin vielä ammuttiin toisen maailmansodan ja säästyneitä ammuksia. Eli siis meidän tykistö 52 patteristoa jauho venäläisten asemia ensin monta päivää vaan mitattuaan niiden asemien sijaintia ja samoiten suunniteltuaan, kuinka panssariuriin ammutaan näiden panssarivaunujen etenemisreiteille valtavat keskitykset. Ja Suomi sai pysäytettyä tuon valtavan Venäjän hyökkäyksen, mutta meidän johtajat olivat kaukonäköisiä. He tajusivat sen, että kohta se Venäjä sitten vyöryy uudestaan. Eli kysymys oli itsenäisyyden säilyttämisestä ja me joudumme ikäviin alueluovutuksiin ja sotakorvauksiin. Alueluovutukset oli siinä vaiheessa ihan pakollisia, mutta meitä ei kuitenkaan miehitetty. Suomen valtio säilyi muilta osin itsenäisenä. Sotakorvaukset itse asiassa poiki sen, että meidän teollisuus, se yhtäkkiä niin kuin ponkastiin pystyyn maksamaan sotakorvausta, ja se teki meille metallin ja muun teollisuuden nousun, joka sitten johti Suomen nousuun myöhemmin. Eli siinä vaiheessa oltiin viisaita. Ja nyt tämä Suomen tilanne on, että meidän ei kannattaisi mitenkään ärsyttää tuota karhua tai ikään kuin kaivaa jotain nenästämme. Meidän kannattaisi olla hyvin maltillisia ja rauhallisia ja keskittyä ei Venäjän mollaamiseen tai sellaiseen asiaan, vaan keskittää omien valmiuksiemme ja meidän omien kykyjemme, puolustuskyvyn ja varautumiskyvyn kehittämiseen ja infran suojelemiseen, ihan riippumatta siitä, onko Venäjä tai joku muu uhka meille. Kyllä meidän pitää olla valmiina, oli sitten vaikka rikollisjengi, joka yrittää tunkeutua, haitata meidän toimintaamme. Ja nyt tuntuu sillä, että tässä ikään kuin ei satsata, ainakaan toistaiseksi, siihen, mikä olisi meidän nyt ensisijainen huolenaihe. Ei ensisijainen huolenaihe on, että Venäjän panssarit vyöryvät tuolta rajan yli. Siitä nyt jonkun verran saadaan varmaan vihiä. Ja Venäjän joukot ovat kyllä niin suuret, että siis nythän on todettu, että Venäjän, ja virallisesti lännessä on todettu, että Venäjän sotateollisuus tekee nyt enemmän aseita kuin mitä Ukrainaan tarvitaan. Eli ikään kuin Venäjä varaa itselleen voimavaroja muihin sotilasoperaatioihin. Ja jos se jatkaa tässä vuoden, kaksi, muutaman vuoden, niin se saa aivan suuren etulyöntiaseman vaikkapa esimerkiksi NATOon nähden, joka ei oikeastaan
ole lisännyt tuotantoaan ja asehommiaan kovinkaan merkittävästi. Joitakin projekteja on menossa, mutta todellisuudessa ne eivät nyt ole mitään siihen verrattuna, mitä Venäjä nyt tekee. Eli näin lännessä meidän pitäisi olla nyt vähän viisaita sen Paasikivi-Kekkosen linjankin mukaisesti tunnustaa, että maantieteelle me ei voi mitään ja meidän ei kannata ikään kuin vähätellä sitä Venäjän uhkaa, tai siis sanotaan vähätellä Venäjää, oli se sitten uhka tai ei, niin meidän pitäisi keskittyä omiin vahvuuksiemme ja heikkouksiemme korjaamiseen ja vahvuuksien rakentamiseen. Ja Venäjän toimet siellä Ukrainassa voidaan ilman muuta tuomita ja sellaiset toimenpiteet, mitä he tekevät väärää. Mutta nyt sitten meillä on sama ongelma kuin Suomessa, ainakin korpisoturi pahoin pelkää, niin Ukrainan kohdalla. Meidän media on antanut hyvin yksipuolista kuvaa siitä, mitä siellä rintamalla tapahtuu. Ja silloin tietysti ajatus on olla positiivinen ja se on joskus hyvä, mutta jos se positiivisuus karkaa todellisuudesta ja realismista, niin sillä on hyvin ikävät seuraukset. Ajatelkaa nyt se, että jos Ukraina ei oikeasti ymmärrä aloittaa rauhanneuvotteluja esimerkiksi riittävän ajoissa Venäjän kanssa siinä vaiheessa, jos Venäjä on murtautumassa vaikka linjoista läpi tai etenee niin kuin se on nyt edennyt, niin Ukraina ei oikeastaan hyödy tästä tilanteesta enää mitään. Ja koko ajan on vaara, että nämä kurssissa olevat Ukrainan joukot, jotka on osa ihan valiojoukkoja, joutuvat saarretuksi. Sekin on ihan mahdollista. Joka tapauksessa niin tämä mentaliteetti, mitä täällä meillä Suomessa on, Ukrainassa ei asia niin ole. Siis Ukrainassa Zelenskin monet läheiset liittolaisetkin sanovat, että nyt voisi olla aika rauhanneuvottelulle. Ukrainan kansasta ilmeisesti kohta enemmistökin kannattaa sitä ja jopa melkoinen osa kannattaa, että se rauha tehdään, vaikka tulisi alueen luovutuksia. Ongelmana nyt on se, että pitää osata ajoissa lopettaa ennen kuin tulee liian paljon tappioita. Jos Suomi ei olisi ymmärtänyt, jäänyt uhoamaan siitä, että se onnistuu pysäyttämään nuo Venäjän joukot siellä Kangaksella, niin ja jatkanut ja vaikka lähtenyt uuteen hyökkäykseen tai mitä tahansa tehnyt, niin me olisi käynyt tosi huonosti. Mutta sen sijaan, että me uskalsimme lähteä tekemään rauhaa silloin, kun ne rauhan ehdot vielä olivat jollain lailla inhimilliset, niin se on se taito myös. Ja tappiot olisi ollut valtavat, jos me olisi jatkettu sitä sotaa. Nyt Ukrainan ja Venäjän sodassa ne tappiot ovat yli 1 miljoona ihmistä kuolleena ja haavoittuneena, monet hyvin vakavasti haavoittuneena, niin että koko loppuelämä tulee olemaan paljon kärsimystä ja kaikkea sellaista pahaa. Siviilejä on tapettu mieletön määrä. Tämä Ukrainan infra on tuhottu niin paljon, että ensi talvesta tulee todella kauhea. Ja niin jossain vaiheessa pitäisi niin kuin sanotaanko järki voittaa. Mutta sen edellytys on se, että Ukraina oikeasti saisi, se Länsi-Ukraina, takuut sille, että sitä autetaan ja sen puolustusvoimat rakennetaan riittävän vahvaksi. Esimerkiksi jos Ukraina ja Puola tekivät puolustusliiton ihan oikeasti, niin Puolassa on sotilaita, kalustoja, he ovat satsaamassa hyvin paljon siihen puoleen. Venäjäkin pelkää tätä Puolan vahvistumista ja sen takia Venäjä erilaisia pelotteitakin yrittää Puolan suuntaan käyttää. Mutta siis uskottava puolustus vaatii uskottavan kaluston, uskottavasti miehiä ja todella voimaa, mutta myöskin viisautta diplomatiaan, viisautta neuvotteluihin ja silloin voidaan saada semmoinen järkevä kombinaatio.
Ja nyt tämä uhoaminen on aiheuttanut sen, että ihmishenget ne on niin oikeastaan unohdettu. Koko ajan vaan ikään kuin Ukraina on sanottukin, että mitä enemmän venäläisiä kuolee, niin sen parempi sitten ei Natolla on vähemmän tuhottavaa. Mutta unohdettu, että siellä kuolee näitä ukrainalaisia. Eli käytännössä mitä enemmän myöskin ukrainalaisia kuolee torjuessaan venäläisiä, niin sen tavallaan turvatumpi Suomi on. Tämä ajatusmalli on aika härski ja voi sanoa, että se on aika toimimaton. Eli kyllä siellä tarvitaan nyt sitten viisautta tehdä ja kyetä tekemään jonkinlainen rauhansopimus. Venäjälläkin on paineita ja Putinilla saada tämä homma ainakin välirauhaksi. Kysymys siitä, onko Putinilla sitten rahkeita ja halua lähteä jotain muita operaatioita toteuttamaan, se on tietysti mahdollista. Mutta se vaatisi nyt sitten, että NATO todella vahvistaisi itseään ja että Yhdysvaltain saadaan sellainen presidentti, joka kykenee neuvottelemaan rauhan ehtoja ja ylipäänsä sovittelemaan näkemyksiä. Koska se on ihan eri asia, jos Ukraina olisi sotilaallisesti ylivoimainen, niin se voisi varmaan sanella rauhan ehdot, mutta silloin Venäjä varmasti enemmän tai myöhemmin vahvistuisi ja se konflikti sitten jatkuisi. Eli jos sinä halutaan rauha, niin se pitää olla sellaiset ehdot, ei uhoamista, vaan realistiset ehdot, jotta kummatkin osapuolet voivat katsoa jotakin voittaneensa, vaikka jotakin myöskin häviävät. Ja siinä pitää olla riittävän suuret takuut esimerkiksi Ukrainalle. Nyt ei Yhdysvallat ole lunastanut niitä tukia, eikä Britannia, vaikka sitä kuinka yritetty väittää. Ja niin kuin monet asiantuntijat kaikki on sanoneetkin, jopa Pekka Toveri sanoi, että liian vähän liian myöhään on ollut Yhdysvaltain apu. Nyt alkaa tilanne olla jo, tätä sotaa on käyty jo niin kauan, tappiot ovat olleet niin valtavat ja näyttää siltä, että ei ainakaan Ukraina hirveästi enää hyödy. Eikä Venäjäkään hyödy siinä merkityksessä, että tuskinpa se nyt sitä Länsi-Ukrainaa saa kokonaan vallattua. Ja lisäksi sen miehittäminen olisi erittäin hankalaa, koska ne ovat kuitenkin länsimielisiä nämä ihmiset. Ja sitten tämä Ukrainan iskut. Että Ukraina kyllä kehittelee parempia droneja, parempia ohjuksia ja iskee öljyjalostamoon. Alkaa Venäjälläkin tulla semmoisia ihan turhia tappioita ja kansa alkaa olla vähän jo peloissaan. Ainakin tietyillä alueilla. Eli kyllä tässä nyt tarvittaisiin sitä kuuluisaa talonpoikaisjärkeä. Ja ainakin korpisoturi, vaikka tässä nyt on presidentit vaihtuneet ja ajatukset vaihtuneet, niin korpisoturi jo on ollut aina vähän sellaisella tiellä, että tämä Paasikivi-Kekkosen linja oikealla tavalla ymmärrettynä ei mitään sellaista, että ruvetaan venäläisiä nöyristelemään tai jotakin sellaista, vaan ihan järjen käyttöä ja sen tunnustamista, mikä on maantieteelliset tosiasiat, eikä sen varaan laittamista jonkun vieraan varaan. Et se on lähettävä siitä, että meidän oma puolustuskyky, meidän omat mahdollisuudet on otettava se lähtökohdaksi. Jos jotakin lisäapua tulee jostakin, niin se on sitten kaikki plussaa. Mutta se, että mihinkään ydinsotaan ei meillä kenelläkään ole varaa, ei maapallolla. Sen seuraukset olisivat niin karmeat. Kiitos teille ja Korpisotori toivoo, että tilaisitte tämänkin kanavan. Korpisotori puhuu täällä silloin tällöin. Ja kommentoikaa ihmeessä ja yläpeukkua voi näyttää ja levittäkääpä ja jakakaa tätäkin Korpisoturin kommenttia. Ja miettikää näitä asioita ihan oikeasti. Kiitos. Hei hei.